Hei, Hanna Siikamäki Helsingin työväenopistosta ja jatkan taas tätä meidän työnhakuun liittyvää videopakettia. Tänään meillä olisi aiheena hyvä ansioluettelokuva. Eli minkälainen kuva kannattaa valita siihen teidän ansioluetteloonne ja mitä siinä olisi hyvä huomioida. Käydään aluksi vähän tällaisia yleisperiaatteita läpi ja sen jälkeen näytän teille sitten esimerkkikuvia, joita arvioin. Saatte hyvin olla eri mieltä mun kanssa, mutta olen pyrkinyt nyt valitsemaan tähän mahdollisimman erilaisia kuvia ja sellaisia, että niissä sekä näitä hyviä että huonoja puolia niin tulisi mahdollisimman monipuolisesti esille. Mutta lähdetään katsomaan. Eli ylipäätään niin kannattaa niitä kuvia ottaa mahdollisimman paljon, vaikka ette välttämättä tykkäisikään niin paljon siellä kameran oikealla puolella olla, jos ei se ole teille luontevaa, niin kuitenkin sanoisin, että koittakaa rohkaista itseänne siihen, koska mitä enemmän niitä kuvia on, niin sitä todennäköisempää on myöskin se, että sieltä sitten löytyy yksi tai muutama sopiva kuva. Jonkin verran näkee myöskin täällä ansioluettelossa itse otettuja kuvia, eli selfieitä. Niiden huono puoli on se, että siinä usein keho on vähän kääntyneessä tilassa, eli toinen olkapää on sitten lähempänä kameraa. Eli aika helposti sitten paljastaa sen, että kysymyksessä on itse kännykällä tai tabletilla otettu kuva. Joten jos vaan mahdollista, niin pyytäkää mielellään jotakin toista henkilöä ottamaan se kuva. On se sitten joku teidän lähipiiristänne tai sitten ihan ammattivalokuvaaja, jos haluatte oikein tähän ansioluettelokuvaan panostaa. Toisaalta voi ajatella, että kyllähän se joitakin kymppejä se kuva maksaa, mutta sitten jos se on oikein tarkoin mietitty ja olette asun valinneet sopivaksi ja sillä tavalla ajattomaksi, niin voitte sitten hyödyntää sitä useita vuosia, että varmasti on ihan rahansa arvoinen investointi myöskin tuo käynti tuolla valokuvausliikkeessä. Mutta sinällään ansioluettelokuva voi myöskin olla suhteellisen arkinen ja siitä tulee myöskin täällä esimerkkejä. Kannattaa myöskin miettiä, että jos haette vähän erityyppisiin tehtäviin tai erilaisille työnantajille, että ottaisitte useampia eri tyylisiä kuvia. Voi olla, että haluatte vaihtaa vaatetusta välissä tai kampausta tai meikkiä tai sitten ihan ilmettä tai asentoa. Ehkä joku vähän tämmöinen formaalimpi kuva voi olla yksi vähän rennompi, yksi missä tuotte omaa persoonaanne enemmän esille esimerkiksi. Usein ansioluettelossa käytetään tällaista rinta- tai kasvokuvaa, eli suurin piirtein niin kuin, että olkapäät näkyy, tai sitten vähän ylempää, mutta kuitenkin sillä tavalla, että se ei menisi katki ihan tästä kaulan kohdalta, koska silloin se saattaa näyttää vähän brutaalilta, jos kaula menee kuvassa poikki. On myöskin mahdollista käyttää laajempaa kuvaa, vaikka ihan koko vartalokuvaa, jos uskotte, että siitä on erityistä hyötyä. Ehkä jos haette sellaisiin töihin, missä esiintyminen on esimerkiksi tärkeä osa työtä, niin silloin voi koko vartalokuva hyvinkin tulla kysymykseen. No sitten se kuva tietenkin kannattaa tallentaa riittävällä laadulla, eli vähintään 150 dpi:n tarkkuudella, mielellään 300. Ja myöskin siinä kuvanottotilanteessa, jos käytätte esimerkiksi järjestelmäkameraa, niin kannattaa ottaa mahdollisimman suurikokoinen tiedosto mahdollisimman hyvällä laadulla, niin teillä on sitten tarpeen tullen pienennysvaraa, jos sille on tarvetta. No sitten tällainen vinkki, että sinä olet pääasiassa, eli silloin siinä kuvassa se päähuomio tulisi kiinnittyä teihin ja teidän tärkeimpään osaanne, eli teidän kasvoihinne. Ja sehän nyt sitten tarkoittaa sitä, että vaikka olisitte ottaneet kuvan jostakin huikeasta paikasta ja haluaisitte siinä korostaa, että seisotte nyt vaikka Eiffeltornin tai Empire State Buildingin vieressä, niin se ei välttämättä kuitenkaan sen työnantajan kannalta ole niin merkityksellistä, jolloin jos haluatte tämmöistä kuvaa käyttää, niin kannattaa kuitenkin sitä ainakin lähteä vähän sumentamaan sitä taustaa, jolloin te nousette itse tärkeämpään rooliin. Myöskään siellä ei saisi olla muita ihmisiä.
joskus näkee ehkä enemmänkin äitien tekemän sellaisia ratkaisuja, että heillä on sitten kuvassaan omia lapsia. Ehkä voisi ajatella, että voisi toimia sellaisessa tilanteessa, että hakisitte vaikka päiväkotiin töihin, mutta sanoisin kuitenkin, että lähtökohtaisesti niin olkaa siinä kuvassa yksin. Se on kuitenkin teidän ansioluettelonne, ei teidän perheenne tai teidän parisuhteenne tai ystäväpiirin ansioluettelo. Jotakin eläimiä näkyy joskus myöskin. Se, että haluatteko te ottaa vaikka kissan syliin siihen kuvaan, niin ehkä voi ottaa, jos haluatte erityisesti korostaa sillä kissalla esimerkiksi sitä eläinrakkautta. Mutta tehkää se aina kuitenkin tietoisesti se valinta ja mietitte, että mitä se mahdollinen eläin tai lemmikki siinä kuvassa viestii. No sitten myöskin taustan pitäisi olla sellainen, että se ei tosiaan vie huomiota teistä, vaan se on sitten semmoinen sopivan neutraali. Ei välttämättä tarvitse olla ihan yksivärinen tausta, esimerkiksi puhtaan valkoinen. Siellä voi näkyä jotakin kuviointia tai voi jopa näkyä ihan maisemaakin, mutta että se tausta olisi kuitenkin sen verran utunen ja sumunen, että te itse siinä pääsette kaiken päähuomion kohteeksi. No sitten tällainen suomalaisille ehkä vähän haasteellinen juttu tässä kuvassa, eli hymyileminen. Sanoisin, että hymyilkää, jos se tuntuu luontevalle. Jos se tuntuu väkisin väännetyltä ja ette ole tyytyväinen siihen hymyilykuvaan, niin olkaa mieluummin sitten perusilmeellä kuin väkisin väännetty hymy kasvoilla. Toki ehkä sellaista täydellistä myrtynyttä ilmettä tai vihaista ilmettä kannattaa vältellä. No sitten pukeutumisesta, eli minkälainen asu kannattaisi sitten tähän ansioluettelokuvaan laittaa, niin yleisohjeena voisi pitää sellaista, että jos voitte nähdä itsenne menemässä siinä asussa työhaastatteluun tähän kyseiseen työpaikkaan, niin silloin se on sopiva asuvalinta. Eli ei välttämättä mitään iltapukua tai juhla-asua, mutta semmoinen perussiisti asu. Se voi olla rennompi, jos haette vähän rennompaan työpaikkaan, tai sitten asiallisempi, jos haette vaikka johonkin lakitoimistoon, niin sitten laittaisin myöskin asuksi jotakin jakkupukua tai miesten pukua. Eli sellainen asu, missä voi sitten tosiaan kuvitella tähän työpaikkaan menevänne työhaastatteluun. Ja toki myöskin sitten muut rekvisiitat, meikit ja hiukset ja tämän tyyppiset asiat niin samalla logiikalla. No kuvan mun mielestä pitäisi aina kertoa tarina. Tämähän ei ole mikään passikuva, vaan siinä pitäisi tulla esille teidän persoonallisuutenne, kuka te olette. Jotkut kysyy sitä, että onko järkeä tai tarpeellista ansioluettelokuvaa ylipäätään ansioluetteloon liittää, niin sanoisin, että ehdottomasti kyllä. Ja miksi näin, niin tällä kuvalla ei ole pelkästään tarkoitus esitellä sitä, että oletteko te hyvännäköisiä, kauniita tai komeita, vaan ennen kaikkea erottaa teidät muista hakijoista ja lisätä sitä mieleenpainuvuutta sen rekrytoijan silmissä. Eli kun hän selaa joskus kymmeniä, joskus jopa satoja hakemuksia, niin teidän on paljon helpompi erottua muista ja jäädä sitten tämän rekrytoijan mieleen, kun hänellä on joku kuva, jotkut kasvot, johon hän ikään kuin liittää niitä teihin liitettyjä faktatietoja. No sitten tämmöinen pieni rekvisiitta, pieni lisä voi olla ihan paikallaan, jos haluatte tuoda siihen jotakin pientä lisää siihen kuvaan. Se voi kertoa teidän kiinnostuksen kohteistanne, harrastuksistanne tai sitten siihen alaan liittyvästä asiasta. Mutta tässäkin kannattaa olla hyvin maltillinen ja myöskin tämä pikku lisä pitää kuitenkin sivuroolissa. Ja jos teillä nyt olisi vaikka kiinnostuksen kohteena vaikka lukeminen ja hevosharrastus ja vaikka jumppaaminen, niin älkää missään nimessä pyrkikö tuomaan näitä kaikkia kolmea harrastusta siihen yhteen ja samaan ansioluettelokuvaan, vaan että ottakaa sitten vaikka kolme erillistä kuvaa ja sitten jokaisessa näissä on yksi näistä teidän kiinnostuksen kohteista esitettynä. No sitten ainakin tuolla sosiaalisen median puolella paljon käytetään valokuvia esimerkiksi tämmöisenä profiilikuvana, jossa näkyy aurinkolasit, eli suurin osa kasvoista saattaa olla peitettynä.
suositellaan, että aurinkolaseja ei käytetä, koska ne kuitenkin sitten vie siitä kasvoista tunnistettavuutta. Jos teillä on silmälasit, niin kannattaa miettiä, että heijastaako ne silmälasit kovasti siinä kuvassa. Jos kovasti heijastusta tulee, niin sitten voi ehkä miettiä, että voisiko sen valokuvan ottaa ilman niitä silmälaseja. Sitten useat kysyy sitä, että kuinka vanha sen kuvan täytyy olla. Ja tähän nyt ei ehkä tämmöistä ihan yksiselitteistä vastausta ole. Sanoisin, että jos teidät tunnistaa edelleen siitä valokuvasta, niin silloin voitte käyttää sitä. Ehkä jos joku aikamäärä tähän nyt pitäisi antaa, niin sanoisin ehkä, että pari vuotta vanha kuva voi olla vielä ihan sovelias, jos todella edelleen näytätte samalta. Mutta sitten jos olette vaikka kovasti muuttaneet hiustyyliänne tai teillä on aivan erilaiset silmälasit tai painossa on tapahtunut merkittäviä muutoksia puoleen tai toiseen, oli se sitten tapahtunut pari vuotta sitten tai vaikka lyhyemmälläkin aikajänteellä, niin silloin mieluummin ottaisin uuden kuvan, kun käyttäisin sitten vanhaa. Eli ideana se, että sitten kun työhaastatteluun pääsette, niin tämä rekrytoija pystyisi sen valokuvan perusteella teidät yhä tunnistamaan, kun ovesta sisään astutte. Mutta seuraavassa pätkässä niin kävisin tosiaan läpi erilaisia tulkintoja erilaisista kuvista, niin jatketaan siellä.